No niin, tänään meillä raskaan sarjan mestari Jari Pussinen ja Valtteri Hervilä näyttävät meille, että miten tehdä konekiväärisysteemi hissipillissä. Laita sitä vitun, laita sitä stenkuloa. Eikö, no niin. Turha. Ei, nyt on vaan laina. Nyt on vaan laina. Ei kerkeä. Stenkula parempi. Stenkula. Ole jo siinä, pidä sitä. Hyvä Jari, juuri noin. Siinä on meidän ammattia. Ylempää perkele. Laita enemmän painetta. Perkeleet sattuu tuolla. Jumalauta, että yksikin, niin perkeleesti. Hyvä Jari. Jari, hypyillä. Hypyillä vähän. Sama pois. No joo, kyllä. Mitä Pussinen pitää tässä? Vittu kurru! Pistä kiel vähän pienemmällä. Tämähän on jännä perkele. Systeemi. Tuleeko tää Facebookiin? Joo, tää on Facebook-materiaali. Ihan selvästi kaikki innolla luottaa tota. Nyt on ihan vaimena. Siinä on Latvasala, hän katselee, että nyt tapahtuu. Nee, perkele! On lujapaa. Mo? Siitä se. Pistä vielä kovemmalla. Sillä pilliä se niin paremmin.